No niin. Sä tulee Mitch Sauron. Päästään tulos täältä. Kuka tänään meillä on vieraana? Voisit kertoa nimesi. Hello. Herra. Voisitko kertoa nimesi? Minä olen... Lehi. Mä olen sulle vähän toksit, tiedätkö? Be toxic. Can you feel the toxic? Growing in. Ah, oot sä level 5? On. Mä olen level 3. Miten se osu muuhun? Mä sitten niinku mennä siihen sitä. Ei se onnistu. Ei. Mä kuolen. The Citra Technique. What the fuck? Se on vaan kasas niitä sen joku. Älä vaan. Tuota siellä puskassa ja sitten kun... Holy shit. Oikeesti what the fuck, sä voi tehdä ton asian. Oot. Missä? Oh, sä oot siellä. Se oikein flashas. Okei. Se voi ultata mut niinku full health. Nyt se valaittelee että mun musta. Ghostiakin voi käyttää vaan. Help me, guys. Sorry, hello. Okay, let me. Oh shit. Okay. Se on oikein... Jotkut ihmiset on vaan niin thirsty. Miks tää? Näitkö se mikä trikki mä tein? Fuck toi jätkä, man! Ne mä yli, ne mä yli. Okay, done. Kun mä kysyin yhdeltä jätkältä, että toimiks toi trikki, se sanoi, että ei toimi, vaikka sehän toimii. Mikä? Silleen, vaikka se wardi oli tässä, mä pystyn hyppään niinku tältä puolelta tolle puolelle. Niin sit. Paljon tapahtumista, mä enkään, miten mä pystyn mukaan tekemään. What the fuck, tuli oikeesti? Mutta ei oo hyvä. What's the problem? Miten tuo asuu mua? This is the question. Okay then. Hyvä kun meille se on ultia. Mitä hemmi? What the fuck? Haipa. Holy shit. No. Ei mitä hemmettiä. Mitä? Hmm. Holy shit! Oh my god! Oh shit. What's gonna happen? Oh. Mitä? Mä sunaan sinne, niin ei pitäis pysty tekemään damagea. Yeah, that is. You are salty as a mother party. Yeah, no, I'm feeling, but still you can't just... Kato, näetkö paljon tuo teki mun muhu? Yks ton kuu, yks kuu. Private, yo, I'm feeling, but yeah. You don't have to be salty. Kato, tämä, kato paljon, kato paljon ääriin. Oli se jätsille, et niinku, joo. Sitten tulee sieltä mua varten. Nice. Ei saa mulla. No way you're getting me. In a match with me. Pop. Mir! Will he make it? Mun portaali on valistus. In a match with me? Oh shit. Oh! Se mua!
I will try to help. Miksi? Miksi mua? Super. Miksi heti kun mä jäin siihen? Minua. Ja sillä aiemmin kun se ei kiinnostanut sinusta, vaikka sä jättäit siihen. Mä oikein flashas. Mä olin silti sun takana, sä oon dope. Untas mä asun. Mä yritin niin, että mä ultaisin, mutta ei. Mun kohdalla, en mä pysty tekemään meidän asun. Untaks näin ne sua vaan? Ne tuntee, ne tietää kuka sä oot. Who the fuck is this? Okei. Pakko osua vai? Ihan pakko. Se on pakko mieleen osua. Oh shit. Se on oikein flashass. Oh. The bush. Come on, I don't need the bush. Holy shit! Holy scheisse! We get this shit quick. Kuoliks se vai annoiks se lähtee vaan? Oliks se vaan? Okei, okei. Sehän käytti ultin tuolla aiemmin. Joo, se ultin kuultaa mitäs. Something else. Something else. Kävitsin... Oh. Pystyks mä hyppää tää yli? Ne mä yli? I'm playing to the max. Holy fuck. Miten mä voin olla turvas? En mitenkään. It's the one and only Eagle Double G.